Enkeli taivaan lausui näin. Salaliittopodia kuuntele ja kaikki kääntyy parhain päin. Ehkä mahdollisesti, mutta enkeli jos joku, niin on salaliitto. Salaliittopodi. Elia Silja ja Eetu K. No niin, runosuoni sykkii heti. Löysin sisäinen Tommi Tabermanin. Mutta okei, siis enkeli salaliitto. Okei, eli nyt päivän mennään, selvä. Niin, eli nyt mennään vähän niinku tämmöiseen, niinku, mikä tämä, onko tämä fantasiamaailma tai uskonto tai mikä tämä niinku on? No sehän tässä ehkä just on, että onko se fantasiamaailma vai onko se totta, koska kaikki tuntee, mistä enkeli on lähtöisin. Mm. Niin, tiedät, mulla ei... En mäkään oikeastaan tiedä, koska mä elän siinä kuvitelmassa ja sanottakoon se tässä nyt ihan totuutena sitten, että Raamatustahan se on. Enkeli ilmestyi tälle jollekin lammaspaimenelle, niin, tai enkelin lauma. Niin, se tuli kertoa sen, kun tämä Jeesus oli syntynyt niin sinne latoon. Niin, mutta sen tarkemmin siinä kirjassa, mitä on selaillut, tämä käytiin silloin jo Karin kanssa ihan hirveän tarkkaan, mutta kohokohdat on kolunnut, niin ei paneuduttu siihen, että mikä se enkeli tosiasiassa on. Ja sehän mikä on muuten itse asiassa mielenkiintoista, niin mä en ole ikinä tullut sitä miettineeksikään ennen kuin nyt, mutta Raamattuhan on siis kirja. Kyllä. Niin missä vaiheessa joku on piirtänyt sitten nämä hahmot ekan kerran? Että kukaan on se niin kuin tavallaan muotoutunut? Mutta kuitenkin, niin se, että mikä se enkeli lopulta on, onks se niin kuin, että jos mä nyt kuolen ja mä pääsen sitten sinne taivaaseen tai millä nimellä sitä parempaa paikkaa nyt sitten haluukaan kutsua, niin tuleeko musta automaattisesti enkeli vai onko ne enkelit jotain niin kuin eri heppuja? Sitähän tässä ei ole käyty. Niin. Niin, et, ja et on, mitä ne niinku on, että kun nehän on kuitenkin tämmöisiä vähän niinku ihmismäisen näköisiä, mutta sitten niillä on ne siivet ja se sädekkeä. Eikä niitä pidä myöskään niinku sekoittaa haamuihin. Niin. Koska niitä, jos mä kuolen ja musta tulee haamu, niin mä edelleen samalla lailla lentelen ja on sellainen vaalea hahmo, niin, mutta mä en ole kuitenkaan enkeli. Niin. Vama haamu. Et mulla on niinku pari tämmöistä tuttua enkeliä. On vaikka Mikael enkeli, joka surmasi sen lohikäärmeen. Nyt meni mulla ohi. No se on semmoinen taru, missä tämä Mikael surmaa tämmöisen lohikäärmeen. Meille hissan tunnilla käytä tätä. No joo, mutta kuitenkin niin hänkin oli siis tämmöinen niin kuin sotilas käytännössä. Mutta enkeli. Mutta enkeli sotilas. Sitten on taas niin kuin Rafaeli enkeli. Sen mä tunnen, kuka hän sitten olikaan. Mm. Laulu ainakin hänestä on tehty. Hyvä biisi. Sitten on sininen enkeli. Se on tuttu. Baariskävijöille tuttu. Joo. Mä kerran, niin oltiin tuossa laivalla yhdellä risteilyllä ja siinä sitten yksi seurueestamme totesi, että laivalla juodaan aina sinisiä enkeleitä. Ja hän sitten kantoi niitä siihen pöytään ja siis täytyy sanoa, että ihan karsee maku. Mä en tiedä, johtuiko se siitä, että tarjoiltiin jostain syystä siellä laivalla sellaisessa muovimukista, niin kuin sellaisesta kertakäyttö muovimukista, mitä on niin kuin jossain lasten myyjäisissä siinä mehupaikalla. Ah. Se on läpinäkyvä. Että johtuiko se siitä, mutta siis ihan hirvittävä. Että jos joku siitä tykkää, niin ihmettelen. Mutta joo, enkelihän se oli sekin. Kyllä se tavallaan jollain tavalla toi viestiä tuon puoleisesta, että ainakin tuli semmoista lohtua tuomaan. Niin, mutta nyt kun tässä niin nämä kolme esimerkkiä näistä enkeleistä, eli tämä sininen enkeli, Mikael ja Rafael, niin ei ne nyt ole mitään kovin niin kivaoloisia tyyppejä. Et miksi niitä palvotaan sitten niin paljon? Niin, koska tämähän mulla tulee enkelistä mieleen aina enkeli ja piru, jotka on tuossa hartioilla. Et toisella puolella on se enkeli, joka sanoo, että hei, vitsi, teen näin ja on kiva. Ja se toisella puolella on se piru, että säältä ne vitut, kun teet tälleen niin kuin itse tykkää. Et se enkeli on semmoinen niin kuin kaikkivoipa ja hyvä ja se ajattelee aina kaikkien parasta. Mutta en mä tiedä, että se sininen enkelikään siinä oikeasti jo kiinni menneen yökerhon pöydällä, niin että ajatteliko se lopulta meidän kenenkään parasta, niin mä vähän epäilen. Niin, ehkä sä ajattelin siinä niin kuin paras, että se sai itsensä maistumaan niin kauhealta, että ette pystynyt juoda enempää alkoholia. Niin, tai sitten ehkä tiedätkö vaan se, että se sai meidät hyvin nopeasti myöskin nukahtaa, koska se on ilmeisesti aika jäykkä. Siinä sekoitellaan useampakin viinaa ja se on niin kuin, että se siinä tietysti oli myös, että se niin kuin lopetti sen illan sitten lopulta. Mutta salaliittopodia, kun tässä mennään, niin kyllä mä sanoisin, että tässä kohti se salaliitto on niin kuin, onko se sitten se, että onko tämä vaan keksitty? Että se enkeli sille, käytiinköhän me jossain aikaisemminkin jotain, että jos ei sille keksitä nimeä, niin sanotaan sitä enkeliksi. Niin. Niin, että vähän tämmöinen niin kuin sama. Jos emme keksitä sille mitään nimeä, niin okei, no sitten tämä on enkeli. Niin vähän niin kuin siinä vesijaksossa. Niin, että, niin just että kaikki on vettä, niin, jos me ei tiedä, mikä se on. Että, tai sitten toinen vaihtoehto, että silloin kun tätä raamattua on tehty ja se, kuka nyt se ikinä kirjoittikaan sen raamatun ja piirsi ne kuvat, niin
Että jos sillä oli vaikka vähän, se oli vähän likinäköinen tyyppi vaikka, että se katsoi, että pari jotain niin kuin lokkiä lentää tuosta pellon yli, ja sitten ne jotain rääkyi, se kuuli, että ne sanoi jostain, että joku lapsi on syntynyt. Mutta oikeasti oli vaan lokit, jotka lensivät pellon yli, ja sitten näistä niin kuin tuli ne enkelit. Niin, ja siis pitää muistaa, että tuommoiset lammaspaimenet öisin, aika viinaan menevää sakkia, varsinkin tohon aikaan ollut. Niin. Että siinä ei tarvitse olla sen paimenen niin kuin kovinkaan monen promille juurissa, että sen jonkun lokiäänen kuulee niin kuin tuommoisena viestinä. Mä mietin taas sitä, että se voi olla myöskin niin, että se, joka tätä nyt Raamattua sitten siinä kirjailikaan, niin mä en ole siis itse kirjailija, mutta mä kuvittelisin, että kirjailijan työ on sitä, että sulla on joku hyvä juttu, ja sitten sulla on joku hyvä toinen juttu, ja sitten sun täytyy jotenkin saada niinku yhdistymään. Niin. Niin sitten sä oot ollut silleen, että vitsi, tuolla on tommoinen lapsi, että olisi hyvä, että se saisi jotenkin sen viestin, sitten se jotenkin tähän nyt pitäisi keksiä. Niin. Jos mä olen nyt tommoinen enkeli, niin se on ihan kiva juttu, niin ei kukaan huomaa mitään, että se menee ihan täydestä. Niin. Niin kuin, että joku tämmöinen siinä on. Mutta niin. Ehkä musta se kännissä oleva lammaspaimen on kyllä niin kuin niin. Ihan kiva idea. Ja sitten taas se on musta aina hauskaa, miten sit, kun sä kerran teet, sä kerrot jonkun kännisen jutun, niin sitten se lähtee niinku vierimään se lumipallo. Niin tässä on käynyt just se, että sä oot kännissä ollut paimentaa niitä lampaita, sitten joku lokki on lentänyt ja rääkynyt jotain, sä oot silleen, vitsi, lapsi on syntynyt johonkin ja nyt täytyy mennä oikeasti tsiikaa. Sitten onkin johonkin, teet sä syntynyt jotain ja sitten yhtäkkiä joku on piirtänyt jonkun kirkon katon täytä ja jotain tämmöisiä siipiveikkoja. Niin. Et se on aika hyvin lähtenyt tässä vuosien saatossa menee toi niin. Kerry. Että onneksi ehkä niinku mun tai sun tämmöisistä kännisekoiluista ei ole ihan niinku näin isoja ei juttuja. Vielä, niin mutta ootapahan ensi viikonloppua, koska mulla on nimittäin isot juhlat tulossa. Okay. Ja tota noin, niin myöskin hieman sinisiä henkeleitä sohvapöydällä.